Ja meidän siistit vampyyriseikkailut jatkuu! Jee! Yeah! Nyt mennään puhumaan sille, se ei ollut tossa, vaan se on täällä. Mennään puhumaan sille Isaacille ja neiti siinä ihastelee, mitä noi on. Mä vaan katon noita rannekoruja sunkaa. Ja siinä on nähtävästi noita tommosia tai hienonlaisia pieniä haarukoita, millä otetaan, tietsä, niinku leikkeleitä ruokapöydässä, mutta en tiedä, jos tiedätte, mistä puhun, mutta Isaac pitäisi olla kaiketi täällä. Wow. Jäbällä toimisto. Oh, by the way, mä kävin hakemassa sen patsaan sieltä museosta ja mä sain siitä ehkä yhden tai kaksi expa-pistettä lisää. Joten katsotaan kohta, jos päivitetään jotain. Moro! Good evening, Neonate. Isaac Abrams. I've been expecting you. Seems the wooden soldiers of the Camarilla shuffle in a little too often these nights. That baby-faced two-bit Prince LaCroix got something to say to me? Wow, tää jatkee kaunistelle sanojaa kuitenkaan. You tell me, one of your goons directed me here. Very courteous of you to stop by. All kindred that enter my domain are expected to introduce themselves. It may seem like an outdated formality, but it serves its purpose. Sä oot niinku anarkisti, kenellä kuitenkin on tämmösiä niinku etikettisääntöjä, niinkö? Jännä. And what purpose would that be? It gives me the opportunity to personally welcome visitors to my domain. It also helps to establish an understanding in advance, so that there are no unfortunate accidents while they are in town. Aivan niin, elikkä ymmärrä, että mä tiedän koko ajan, mitä sä oot tekemässä, ja että mä näen sut koko aikaa. Kaiken aikaa näen sut, jonkun muun kautta ehkä, niinku se ihme gorilla, mikä siellä pihalla oli. So what sort of understanding is there going to be between us? Call me old-fashioned, but this is my barony, and as is tradition, a token of respect must be paid. Ah, vapaata ilmasta työvoimaa, fuck yeah. I see, so what do you want? What I want is a simple exchange. Last week I paid for a certain item, a movie, and this evening I got an email saying that the seller is ready to deliver it. Unfortunately, he's become a bit paranoid all of a sudden. Won't meet me in person, won't drop it off, won't even answer his phone. Says he'll send the location of the pickup to a computer in the nearby internet cafe tonight. You see where I'm going with this? Niin sä et ite jaksa mennä tonkimaan tätä, niin sä pistät mun tämmöselle mystiselle aarejahdille. You want me to make the pickup? Easy enough. Go to the Ground Zero Internet Cafe. Look for a directory named Joseph K and use the password Kafka. There'll be an email Kafka. In there that will specify a nearby location. Meet the contact, pick up the item, come back. Not too painful, right? Kuulostaa helpolta, mutta mikä tähän asti on ollut? I'll do it, but I have some questions first. There'll be plenty of time for questions later. I'll explain everything when you get back. Ah, totta kai. There had better be. Package delivery. Never done that before. I'm gone. Excellent. In the meantime, consider yourself a welcome guest in my barony. Welcome to Hollywood. Oi, kiitos. Thanks. Welcome to Hollywood. Joo, no. Arvasin. Pakko eka tehdä joku ihme juoksukeikka. Vasta sen jälkeen voidaan varmaan kysyä siltä, että missä ne Nosferatut on. Mä olisin voinut kysyä sitä aikaisemmin, mutta enpä usko, että se olisi meille sitä kertonut. Ground Zero Internet Cafe. Oh my wow! Gosh, is that you? Everyone was worried sick about you. When you didn't show up and didn't call and nobody knew anything about what happened to you, we thought you were dead. Are you okay? You know what, never mind. We have to help you. Kuka sä olet? Who are you? It's me, Samantha. Don't you... Did you suffer amnesia? Is that it? Let me make a call. We'll get everybody together. We can talk. Maybe you'll remember something. The important thing is that they know that you're alive. Don't worry about me, Samantha. I'm fine. I don't need help. I don't think you know what you're saying. We're gonna help you. You'll see. Everybody just wants to see you safe and back to your old self. Wait here. I'm gonna make a call. Takas vanhaksi itsekseni? Se ei taida olla oikea vaihtoehto.
Ei. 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 Tästä tulee kyllä masquerade violationi tästä touhusta. En mä nyt huumeissa ole. Oh shit. Okei. Okay. Oi, no niin, just se seuraa mua. Okei, okay, Ah, shit! Okei, okay, nyt se puhuu puhelimeen, joten... Noin, nyt se on stunnaantunut. Me voidaan lähteä pois. Toi on... hitto, toi on kieltämättä... tosi inhottavaa. Siis kellatkaa, jos ite ootte tässä asemassa ja joku teidän vanha kaveri niinku löytääkin teidän, että sä et voi kertoa niille mitään. Sun pitää niinku jättää kaikki kaveritkin taakses. Toi on ikävää. Okei, Ground Zero Internet Cafe, missä se on? Red Spot. Freaking Chicken! Tossa. Tossa on Ground Zero. Mennään mättä vähän CS-jätkien kanssa, hehehe. Mä en oo ite koskaan käynyt missään nettikahvilassa. Vaikuttaa jotenkin tyhmältä. Okei, se oli Joseph K. Ja salasana on Kafka. Ja musta tuntuu, että se on jonkinlainen viittaus johonkin, mutta mä en tarkalleen tiedä, että mihin. Eiks Kafka on runoilija? Jos mä muistan oikein. Okei. Hollywood Celebrity Database. Hetkinen. Golden Gary. Gorgeous Gary Golden was the star of such 30s classics as Tap Hotel and Singing Honeymooners. He later became a popular dramatic... Mä en osaa puhua tänään. Character actor in the films such as Skies of Nevada. Shortly after his last film in 1960, Golden disappeared and was legally declared dead in 1965. Jos se vaan katosi, niin miksi se julistettiin kuolleeksi? Jaa. Okei, siinä pelataan jotain. Hetkinen. Aha. Missä se on se Joseph Keikonen nytte? Tossa on... Usu Tieu. Entäs tää? Joseph K. No niin. Se oli varmaan email. Ja salasana on Kafka. Meet me in the alley behind the fast buck. Se oli se laina pikavippimestä. Kummassakohan suunnassa se nyt oli. Tässä, koska tämä mesta on yksi ainut katu, niin tässä käy samaa mitä downtownissa, että mä jatkuvasti just väärään suuntaan. Ja se on just toinen suunta. Jossakin ammuskellaan, ihmiset on vaan, it's fine. Perusmeno. Ei täs mitään. Katsotaans. Mitä muuten ootte digannut tän pelin soundtrackista tähän asti? Varmasti jotkut näistä biiseistä on jollakin tavalla jo istunut teidän päähän. Etenkin nämä menumusat. Sori, ei menu, vaan hubimusat. Niinku Santa Monica tai Hollywood Downtown. Mä itse digkaan näistä tosi paljon. Niissä on tietynlainen tunnelma. Moro, ootko sä? Yeah? What do you want?
Sä oot se tyyppi. Are you the guy with the tape? Isaac sent me. Yeah? I mean, what? Who the hell is Isaac? I don't know anyone named Isaac. Get lost, pal. Kylläpäs tiedät. Come on, I know about the tape. Just give it to me and you can go. Tape? What tape? I don't know what the hell you're talking about. I'm getting the hell out of here. Isaac ei suostu puhumaan mulle, jos sä et anna sitä mulle, joten... Fine. I'll tell Isaac he wouldn't give me what's his. All right. Sorry. It's just that... I mean, something is... I just want out of this whole thing. I don't want anything to do with that damn tape. Why? What's going on? I don't know. I mean, when it comes to video, I've seen everything. And I do mean everything. But this thing... It's sick. It can't be real, but it is. I know it. It's real and it scares the hell out of me. Ei kai sulla vaan mitään Serbian filmiä siellä. I know how you feel. Lately I've seen a lot of things you wouldn't believe. Oh, you have no idea. It's disgusting. That girl. The things that are happening to her. It just ain't right, man. It just ain't right. No. Something's wrong. Something's after me. I swear to God, something's after me. Niin sä oot kattonut videon ja nyt tuntuu siltä, että joku tulee sun perään. Kuulostaa vähän tutulta. What? What are you talking about? Every place I go, wherever I look, I see things. In the shadows. My phone rings. I hear something breathing on the other end and... Shit. I'm out, man. I'm out of this whole thing. No, anna se kasetti sitten tänne. I don't have it. I stashed it someplace. No, mitä vittua? You need to find Ginger Swans. Huh? What the hell was that? Oh, shit. Did you see that? Mikä? I'm getting the fuck out of here. What the... Oh, Christ! Aha. Sen perässä taitaa oikeesti olla joku. Mennään katsomaan mitä siellä on. Okei, täällä on veri taa... Oh. Ja käsi. Damn. No mä veikkaan, että se on menetetty se äijä. Jep. Okei. Luovutan. Okei, Ginger Swan. Kuka se on? Ehkä Isaac tietää. Ei, moro. Pautsika. Väärä suunta. Okei, eli Vesuvius on Aspolin suunnassa. Ja hotellin suunnassa on sitten Isaac, selvä. By the way, sit Lucky Star motellista puhuttiin yhdessä vaiheessa ja se on täällä. Pitää piipahtaa siellä, kun käydään nyt ensin puhumassa vielä kerran Isaacille. Jos se tietää, kuka on Ginger Swan. Nyt ei ole kahvia, nyt on vaan vettä. Pitää nesteytys kunnossa, you know. Elää terveellisesti. Good time. Hand me the item. Sorry. He didn't have it. Hmm. Did he at least make a good excuse? He muttered something about a ginger swan. Mean anything to you? Ginger swan. Swan. Hmm. Not an animal. A name. Brings back a lot of memories. 70 years ago, wasn't a man in this city that wouldn't have given up his family, career, or anything else for one night with her. Ah, se on näitä tällaisia. Well, where do I find her? Depends. You believe in an afterlife? Ginger Swan's been dead since the 50s. 20 years after, there are still grown men weeping at her grave. I don't know how she's relevant. But I have faith you will figure it out. Tiedätkö, että multa vaan tuli justiinsa mieleen, siis että tämä Isaac, joka nyt on siis niinku tämän alueen niinku paroni,
Hollywoodin. Jos Ginger Swan on ollut 50-luvulta asti dead, ja jos tämä äijä on ollut paroni siitä lähtien, onko tää julkinen hahmo niinku ihmisille? Nimittäin vähän varmaan ihmetyttää, että jätkä on pysynyt saman näköisenä ja hoitanut samoja virkoja sun muiteni 50-luvulta asti. Elikkä vois kuvitella, että jos se silloinkin mahdollisimman nuorena niin kuin tuli jonkinlaiseksi niin kuin julkisuuden henkilöksi, se olisi ollut about 20-vuotias silloin. 50 vuotta eteenpäin se olisi 70. Mitenköhän nämä pitää itsensä niin kuin... Onkohan nämä minkälaisessa julkisuudessa? Tuli vaan mieleen. Mutta se on kuollut. A dead actress. Right, this makes complete sense. No what the fuck? Mitäs tää sanoo tää mun? Isaac's courier told you he stashed the videotape someplace safe, but the only clue you have are the words Ginger Swans. You have since discovered that Ginger Swan is a deceased movie star. Mä mitä kysyy joltakulta, kuka saattais tietää tästä Ginger Swanista jotain. Mutta kuka? Jos kerran Isaac ei suostu meille enempää kertomaan. Tiedät sä kuka on Ginger Swan? Et? Okei. Pitäisikö meidän tsekata toi Lucky Star Motelli nytte? Saadaan sekin asia joskus liikkeelle. Katsotaan Santa Monica. You found the shredded body of Milton at an abandoned warehouse, but Durbin was nowhere to be found. You did find a key to the Lucky Star Motel though. No mennä sinne. Se on tässä näin. Se... Tosta joo. Hello! Löysin avaimen! Haluaisin palauttaa sen teille. Ja löytäjän palkkio totta kai. Oh. Moi. Jätkä. En tiedä jos oot huomannut, mutta sä oot niinku läikyttänyt enemmän kuin kerran jotain juotavaa tohon sohvalle, ellei ne oo hikitaarroja. Hyi. Moro. Sorry, no vacancies. Hey, shut the fuck up! Kylläpäs on! Feel free, man. This is a treasure trove of human banality. Working here, you meet lots of types, man. You get stories, you get characters, you get like... You know, this is the kind of place where writers go to study human behavior, man. It's invaluable. You're a writer? Writer's such a tarnished term, you know what I mean? It's like every other guy says he's a writer, right? Like, you write a letter, you're a writer, you know? It's like, what I do, that's screenwriting. Like, I encapsulate the essence of excellent film in my scripts, all right? Like, I'm like a blacksmith with pens, all right? I'm a welder of montage. Mm-hmm. What do you write? Does a writer write, or does he just, like, ink the flotsam and jetsam floating in his subconscious into a 120-page piece of film genius? But, you know, most of my subconscious is filled with old horror films, so that's what I write mostly, I guess. Mä inhoon tällaista, kun niinku sä kysyt simppelin kysymyksen simppelistä aiheesta, ja sitten niiden on pakko vastata tolle. Ei, mä en oo se simppeli, vaan mä oon tämmönen, niinku, minä toimitan mustetta paperin päälle, joka pukee itsensä mun ajatuksia tai tällä... Niin haista vittu, sä kirjoitat fanfictionia. Horror. What kind of horror film are you working on? Me? I'm like looking to redefine the vampire movie, okay? Oho. Like, tons of people make vampire flicks, like popular characters, but me, I'm gonna be doing the real deal. Like, not only is it gonna be scary, but it's gonna be like, it's gonna be believable. Jaa, vampyyrejä. What do you know about vampires? Well, in my story, it's not like about garlic and bats, okay? It's about vampire societies and stuff. You know, like, what would vampires be really all about? I mean, how do they blend into society without being discovered? Hyvä kysymys. I see. Well, I must be going now. Jäbä tietää aika paljon. Night eating you? Other way around. See you. Okei. Toivottavasti sen tarinat ei osu liian lähelle totuutta. By the way, sun uima-altaas on tyhjä. Okei. Mihinköhän huoneeseen tää avain muuten vie? Katsotaas. Keyring. Lucky Star Room Key. Okei, se ei kerro enempää. Se käy joihinkin näistä varmaan.
Oh shit, shit, shit. Okei, okay, no se ei oo tohon. Damn. Mihin se avain käy? Oh! My work is done. What the fuck? Missä? Minne se? Siin luki, että you found muddy, mutta... Mikäs? Okei. Okay. Mitä mä löysin? Brother Salvage. The card reads Brother Salvage Santa Monica. Okei. Okay. No mä löysin muddin, mitä me ollaan etitty melkein pelin alusta asti. Mut kuka hitto toi oli? Vaan hyppäs tyhjyyteen. Ja se Madin raato hävis. Mitäs meidän questlogi sanoo? The latest murders. Ah, tää on se murhaaja kaiketi. Okei, okay, no. Se ei johdata meitä yhtään pidemmälle enää. Night eating you? Did you know there's a dead body in one of your rooms? Already? Man, that's early for tonight. Bah. Well, I'll call the cops, but who knows when they'll show up. Hyvä, hyvää bisnestä pyörität, kun porukka tulee tänne niin kuin joka päivä tappamaan lössiä. I guess I'm out of here then. Oh shit. Huh. Vahingossa pistin konsolen päälle. Siellä oli niitä muita huoneita, niin mä haluaisin ehkä kyllä tsekata, mitä näistä löytyy. Tehdään save tähän vaan. Breaking and entering. Breaking and entering. Tuossa blood buffi. Katotaas. Below of kasi. Damn. Okei, mut hei, itse asiassa tässä vaiheessa on hyvä käsitellä tämä. Eli nyt mä sain vielä lisää expa-pisteitä, niin mä huomasin, että melkein jokainen kirja, mitä me ollaan löydetty, me ei voida lukea niitä, koska me ollaan liian tyhmiä. Niin tämä research skilli pitää olla tarpeeksi korkea, että me voidaan lukea niitä kirjoja. Niin katsotaan, toi olisi 8 ja scholarship olisi 6. Pistetään scholarshipia 1, niin me pystytään lukemaan kirjoja nytte. Me ei olla niin vitun tyhmiä, että me ei pystytä lukemaan. Katotaas. Kendo for advanced students. Tästä kato. Tosta kasvaa melee. Hetkinen, mitä? Homunculi. For the most menial and mindless tasks may Tremere create what is called a homunculus. These are mindless creatures which take many forms winged. Okei, tää on nähtävästi ihan vaan siis infokirja. Tää ei oo semmonen, mitä voi edes lukea. No means no. A woman's guide to self-defense on the college campus, this book raises your brawl talent. Elikkä meidän brawl-skilli nousee, kun me luetaan niinku naisten itsepuolustuskirja. Saadaanko me tästä joku erikoisskille, me niinku potkitaan jo meidän niinku miespuolisia vihollisia kasseille, koska se on toimiva. Se on kieltämättä toimiva. Ihan nyt vaan. Annan tästä itsekin ihan oikean ohjeen, että jos ikinä joudutte itseänne puolustamaan mahdolliset naiskatsojat siellä mieheltä, niin jos te saatte sen napakan potkun sinne haaroväliin, niin se sitten ihan oikeasti sattuu. Ihan niin kuin oikeasti. Itellä nyt ei ole yksikään nainen vielä tullut potkimaan haaroväliin, mutta mä muistan kerran, kun mä olin uimassa rannalla. Ja mä olin saanut uitua, mä olin kuivamassa itseäni sitten pyyhkeellä siinä, niin joku pikkujonne sai ihan sairaan siistin ajatuksen olla niinku sairaan cool jätkä. Ja se takaata päin koukkas mua sählymailalla kasseille. Ihan siis swingas takapäin ja löi. Niinku jalkojen välistä suoraan ylös. Napahti nimittäin aika hyvin niinku keskelle koko helahoitoa. Ei vittu, se tekee kipeetä. Herran jestas. Ei, siis...
niinku, silloin ei tarvi hävetä, jos alkaa tulee kyyneleitä silmistä. Se nimittäin sattuu oikeasti paljon. Hyi. Mitäs täällä on? Tää on tää joku XXX adult kauppa. Toivottavasti täällä ei ole mitään, mitä mun pitää sensuroida. Vau, siinä on miellyttävän näköinen jätkä. Jaa. Chin. Sitä pitäisi Leafille varmaan tilata toi. Okei. Moro. I ain't your slick. hey, who are you? The name's Flynn. I'm the proprietor of this here establishment. Anything you want, you can get at the sin bin. Depraved ain't a four-letter word here. You know what I'm talking about? Mä tavallaan tajun, mitä sä vihjaat, mutta mä en ymmärtänyt tota sun niinku vitsiä tuossa lopussa. Tell me about this place. The sin bin? Man, we've got filth of every flavor. Just tell me what makes your bits tingle, Jack. I'll set you right up. Oi että, olis, niin kuin sä voisit olla ylpeä sitä, että sulla on tämmönen kauppa. Yeah, tell me about some of your products. Man, we got everything you'll ever need. Softcore, hardcore, gay, straight, farm, or furry. We got shockers, shivers, self-lubricators, and strap-ons. Chains, crops, and canes are in the back next to the triple ripples. Like I said, we got it all. Tota, lonkerot puuttu. Teillä ei ole kaikkea. Paskakauppa. Sounds like it. I've got a few more questions for you. Yeah? What do you want to know? You ever heard of Ginger Swan? Ginger Swan? No, name doesn't ring a bell. But I've got plenty of videos by Ginger Twister. Man, the things that girl can do. I got a new one called Confessions of a High School Yoga Instructor. Man, I wish my gym classes were like that. Voi hitto. Great, I'll remember that, Flynn. See ya. Peep show. No kai me nyt sit käyä. Mitäs täällä on? Oh shit, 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 shit. Okei, sulla on peilejä, mitkä ei toimi. Ei kun joo, mä oon vampyyri. Mikäs tämä on? Ah, what the fuck? Okei. Pyörätuoli? Mitä vittua täällä tapahtuu? Mä haluun pois. Change. Okei. Okay. Mistähän me oikein löydetään joku, joka tietää kuka Ginger Swan on?